se, että jos sä teet joka päivä 1000 punnerusta, niin se voi olla epämukavuusalueella olemista. Mutta onko se hirveän tehokasta tai tuottaako se tuloksia? Viitataanko tällä siihen, kun mulla tässä tannoin oli viikkohaasteena joka päivä 30 punnerusta? Sanna, mitä helvettiä? Sinäkö se oot se, joka niitä haasteita sinne laittelee sinne internettiin? Mutta ihmiset... pikkukevennyksenä se, että ei ollut pakko tehdä joka päivä teet ja saat tehdä osissa ja muuta. Ja sitten tavallaan just tämä realismi, että jos sä teet oikeasti 30 punnerusta joka päivä, niin se saattaa vähän hapottaa. Ei jumala. Siis oikeasti meidän on pakko ehkä nyt erottaa sinut tästä ryhmästä. Goodbye. Tämä oli se nyt se niin kuin This is the official resignation. Joo. Ei kun se olisi multa. Mikä se on? Ja jatkossa meitä on 2 tällä studiossa. Niin, nimenomaan, joo. Sanna vaan tuolta oven raosta kuikkuu. Huutelee sieltä.